Moi, mä oon Mesimäen Teija ja mun yritykseni on Teija Mesimäki Oy. Tarkemmin sanottuna mä vedän Neste Nummipusulaa. Mä olen 30-vuotias nuori nainen ja todellakin Suomen nuorin yksinyrittävä huoltoasemapitäjä naisista. Mä istun tällä hetkellä mun vuokrattavan kylpytynnyrin portailla ja se on mun yksi myyntiartikkeli. Miten musta tuli yrittäjä? No, mä aloitin tässä kyseisessä firmassa 2007 ihan tavallisena työntekijänä, mutta onnekseni silloisena yrittäjänä oli herra, joka opetti mut ensimmäisestä päivästä lähtien, miten vedetään huoltoasemaa. Hän opetti mulle tilaukset, hän opetti mulle asiakaspalvelun ja tuotteiden kierron. Ja sitten, kun tuli vuosi 2010, tälle edelliselle yrittäjälle tuli tunnit täyteen. Ei enää jaksanut. Mä astuin kuvioihin siinä vaiheessa. Rahoitus oli ehkä hieman vaikeaa saada. Mä olin 28 siinä vaiheessa ja vastelin pankkiin, että moi, musta tulee uusi nestepitäjä. Ensimmäisessä pankissa sanottiin, että no kuule Teija, sulla on väärät vehkeet housuissa ja sä oot väärän ikäinen. Mun olisi pitänyt olla mies, mun olisi pitänyt olla vanhempi ja mun olisi pitänyt olla parisuhteessa. No ei siinä mitään. Sitten käveltiin seuraavaan pankkiin ja tehtiin hyvät suunnitelmat. Väsättiin niitä kuukausitolkulla ja sitten löytyi yksi pankki, joka uskoi muhun ja mun ajatukseen olla yrittäjä ja huoltoasemalla miehisellä alalla. Sitten mä rupesin rakentamaan unelmaani. Mä teen pitkää päivää. Tänä aamuna mä oon aloittanut 5 ja mä päätän sen ilta 9. Aamulla mä taas tuun tänne. Päivään mahtuu työlistojen, työvuorojen tekoa, tilauksien tekoa, asiakaspalvelua, ongelmia, onnistumisia, kaikkea mahdollista. Mutta tää on se mun valinta yrittämiselle. Mitä muuta mä tästä saan, tästä yrittämisestä? Mä saan itse päättää työaikani. Mä saan itse päättää menoni, mä saan loistavia suhteita, mä saan ihan mitä vaan mä voisin ikinä toivoakaan täältä. Kaikkein parasta tässä mun yrittämisessä on se, että mä saan palvella asiakkaita, mä saan antaa niille sitä, mitä ne tarvitsee. Ne tarvitsee palvelua, tuotteita, hyvää mieltä. Pelkkä yksi hymy aamulla voi pelastaa sen asiakkaan päivän. Ja jos mä oon pelastanut sen asiakkaan päivän, niin mä oon pelastanut myös omani päivän. No millainen tää mun yritys on? Mulla on 7 työntekijää, liikevaihto on noin 3,3 miljoonaa vuodessa ja myytyjä litroja, jos puhutaan polttoaine litroista, niin on noin 2 miljoonaa litraa. Eli mä oon tämmöiseksi maalaisasemaksi tosi, tosi vilkas, keskellä kylää. Mutta sitten, mitä tämä yrittäminen on sitten oikeasti, kun aletaan pitämään esimerkiksi puhumaan lomista? Sosiaalisessa verkossa alkaa näkymään, että kaverit lähtee lomille sinne sun tänne. Jos mä lähden lomalle viikoksi, niin hommat seisoo. Kukaan täällä ei tee mun puolesta niitä hommia, vaan mun täytyy koko aika olla niin sanotusti askeleen edellä ja tehdä niitä asioita eteenpäin. Joko mä teen läppärillä siellä mun 2 vapaapäivän keskellä niitä juttuja, tai sitten mä teen niitä puhelimella jollain veneretkellä kalassa. Se on vaan yrittäjän arkea ja se pitää hyväksyä. Säännöllisiä lomia ei ole ja jos joku työntekijöistä on kipeänä, niin kuka sen paikkaa? Ei toinen työntekijä, vaan yrittäjä itse. Mä suosittelen yrittämistä, vaikka se olisi kuinka epätodelliselta tuntuiskaan. Mä suosittelen sitä kaikille. Kaikille, joilla on tekemisen tahtoa. Jos et sä jaksa tehdä, niin ei tästä tule mitään siinä vaiheessa. Hymyä huulee ja meininkiä rintaa. Sillä me pärjätään.